Oi, mitä tapahtui? Silkka katkesi. Haluatko aina minun uutta koirasfraksia? Minulla on aina se mukana. Oi kiva siitä. Pakko pitää. Noniin. Voi kuinka söpö koira. Se on uusinta uutta hihnaa. 110% kestävää. Ja vois joku kertoa, miten toi sata koirat ottaa kiinni. No jäi. Se voi olla hieman Toi. Mutta se toimii, vaikka siellä olisikin pakkasta. Ai mitä? No ulkona. No, hyvä. Ja mä oon Minttu, tässä on mun koira Donna. Mä oon Laura, tässä on Jana Tuinen. Ja mä oon Jena, ja tässä on Haisun. Romeo. Joo. Tää on kestävän näköinen tää hinta. Siinä on kaikki erilaisia värejäkin. Sateenkaariväri. Joo, just niin. Tadaa! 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 Paremmat!